tuot maahan. Kato nyt se etutassuja. Niin on niin ihanat, kun ne menee sinne tönks. Ding ding ding. Se on kato tämmöstä hevosten kyrijuttua. Joo, niin selkeästi. Oi hellan dude. Tää tulee muuten kaikki. Oliko se Ode koko ajan liian edessä? Ei, silloin vaan kun mä sanon. Aha. Toi on niin ihanat noi sen jalat, kun se on kuin joku oikein... Tekis meille käydä puristelemassa noita kimppuja. Eihän toi ota mitään ääntä tonne videoon. Ottaa varmaan, mutta ei se mitään haittaa, jos tää menee... Ei ne ymmärrä suomea. Niin mitä kyllä kuulukset. Pitäisikö meidän puhua vähän engelskaa tänne? English. Niin. In English. Puhu sä. Pinna is training. Pinna is training her obedience. Mitä sä siellä pöriset? Nää menee videot kasvattajille. Sit? Shit? Oi kun se on niin söpö. Pyllysilmä maahan. Se on vielä niin pieni. Niin, kato, ei tarvi vaatia, kun se on vielä niin pieni, Niin. vittu, joo. Ai niin, nää tulee tosiaan kaikki. Ehkä mun on pakko nostaa. Toivottavasti ne edelleenkään osaa suomea. Ei, ehkä ne osaa. Ne rupee salaa harjoittelee suomea. Sitten tulee kaikki fiksuja meidän juttuja täältä. Sehän onko sulla tuo Kesiana? Se on niin päästäisen näköinen. Kato häntä. Joo, sillehan Joo, jäykkäinen sikasuora. täris. Ihana. Ihkuvauva. Tuolta sun lähikuva hännästä. Ei se nyt tee sitä. Ei niin. No nyt! Nyt! Mitä? Toi se häntä ihan. Se vehittää se ihan suoraksi, se jäpittää sillä. Se kun keskittyy, niin se rupee se saparo jäpättää. Ja tätä tehdään seuraava vuosi vai? Ei nyt sentään. Jotain tapahtuu tuolla alusta. Terroristi iskee. Mitä sille suhisee? Se haluaa kontaktia. Katso tuolla. Ai. Tää vauva. Tää vauva. Tuolla voi harjoitella sitä. Älä nyt enää.